kakustakin tulee sellaisia huonoja eri, mitkä ei sitten itse kelpaa, niin niitä sitten kyllä tai niinku siis myydään rehu suoraan kotoa, mitkä muutaman kanan kanaloilla. Ihmisravinnon tuottaminen on aina se, että se myös valkuaiskasveissakin, niin se ei, vaikkakin jossain lupiinissa, niin joka vuosi tuli niin hyvää laatuisatoa, että pystyy suoraan pistämään. Mitä harkapapua niitetään? Meillä on kontua pääsäännöllisesti viljelyksessä. Sitä on jonkun verran ollut nyt meillä on semmoinen venäläinen maatiaislajike, mikä on ihan musta iso kasvi, mikä on vähän lisäyksessä. Sitten on ollut aikaisemmin hangdownia jonkun verran ja sitten hangdownia ja sitten konnun vahingossa syntymään risteytystä, joka oli sitten semmoinen niin sanotaan valmistui 2-3 viikkoa hangdownia aikaisemmin, että se puinti onnistui hyvin ja sitten se oli kumminkin selkeästi kontuu paljon isompi ja semmoinen niinku sopi kumminkin koneelliseen viljelyyn, kun hangdown on vähän vaikeaa niin kaikkea mistä kyllä muista läpi. Mutta että pääsääntöisesti se on sitä kontuu nyt ollut, koska se on ja niin kuin viljelytekniikkaa siinä helppoa ja sitten jos härkäpapurouhetta valmistaa, niin se on oikeastaan ihan sama sit mitä papuu siinä on, että se on vaan hyvä satosalajikin. Sitten tuommoisessa rokkapapussa niin se menettelee ja on ihan ok, mutta totta kai näistä niinku olisi parempiakin, mutta siinä aina se tietysti myös erikoisemmissa lajikkeissa niin hinta nousee korkeammaksi. Se on sitten vaikeammin sitten. Tai siis joutuu enemmän tekemään käsityötä ja sellaista. Ei ole niitä muita. Mutta siinä on niin kuin sanotaan, että puutarhapuolella olisi valtavasti mahdollisuuksia just eri härkäpapulajikkeissakin ja sellaisilla niin kuin vähän jaksaa käsityötä tehdä, niin sitten se että silloin kun se on tommonen niinku tommonen mitä nyt on kastikkeissa ja salaateissa käytettävä papu, mikä menee, mitä ravintolatkin käyttää, niin se hinta voi olla sitten ihan toinen kuin tällaisessa niinku massapapussa. Totta kai puutarhan puolella on paljon sellaisia niinku sit myös muita. Esimerkiksi kyllä nyt voi olla ensi kesäksi sellaista Saaremaalta semmoista varhaa soijapapukantaa ja mikä siellä on ollut viljelyksessä. Ja sitten tietysti on niitä muitakin, mitkä niinku ainakin aluksi kannattaisi kokeilla pienimuotoisessa viljelyksessä ja yrittää sitä kautta. Mikä on soijaa? No on siis kokeillut, mutta ei se ollut sitä ruotsalaista lajiketta, mutta se ei menestynyt kauhean hyvin. Että kyllä se niinku soija on selkeästi sellainen kasvi, joka vaatii paljon enemmän sitä niinku työtä. Siis se on Suomessa on niin äärirajoilla, että puutarhaviljelyt muutamia niinku aarien alalla sitten voi onnistua ja sitten peltoviljelys nyt ei ainakaan toistaiseksi. Linssit on sitten sellainen, mikä peltoviljelys on varmasti sellainen, joka tulee olemaan täälläkin. Ja kyllä kilpailukyky on muutamana vuonna ollut kokeilussa. Seoskasvustena siitä on mahdollista ihan hyvä laatuista satoa. Noin mitä Helsingin yliopistolla oli viime kesänä ne linssikokeilu, niin se oli vähän ongelmina se, että ne oli puhdaskasvustena. Ja mullakin joskus aikaisemmin ollut puhdaskasvustena, niin ne tahtoo lakoontua ja sitten se laatu on aika heikko, kun on kuitenkin kosteusyksyys. Siihen tulee hometta. Myös linnut löytää, mutta nyt ensi kesänä ne Helsingin yliopistossa niin sitten seoskasvustella kylvää se linssi. Mitä sen kanssa? No ne käyttää ensi vuonna kauraa siinä seassa, mutta
mä oon käyttänyt ohraa just sen takia, että se niinku lajittelu on helpompaa sitten. Onhan siellä haluta lajitella linssiä pois. Se on olennainen, että ei siinä muuten mun mielestä ole. No, ehkä tietysti kaurassa voi tulla sekin ongelma, että sit vaihdoistaa liikaa, ettei sitä ehkä liikaa. Vehnä voisi käydä ihan hyvin myös, mutta just se on niinku se, että miten se sadon pystyy sen jälkeen käsittelemään, kun se on korjattu, niin on aika ratkaiseva nois myös. Sitten sillä ei ole paljon virkaa, jos siellä on viljasiemen joukossa. Ja itse on hampus siellä. No, hampus on ollut pinolaa ja itse asiassa se on kyllä se on vähän mennyt sekaisin sitä, mikä aikaisempi niin ennen kuin pinola hyväksyttiin täällä niin siitä tulee, mutta pinolana se on niin mennyt sen. Tai siis kun ei ole oikein muita lajikkeita, ei sekään kukaan siperialaisen lajikkeen risteilys, mutta totta kai sieltä voisi löytyä paljon parempiakin risteilyksiä tai sitten ei ole lajikkeena ihan hyviä, mutta se, että kun sitä ei ole kukaan kokeillut oikeastaan. Mutta ei ole mitä netissä luki, että ei ole saanut viljelystä. Saattaa viljellä, mutta tukia ei. Sehän siinä on ongelma, että sehän aikaisemmin Pinola oliko se nyt, se on ollut 2004, kun se pääsi tukikelpoisten lajikkeiden listalle nyt, tai voi olla, että vuotta pari aikaisemminkin, mutta silloin jos käytti sertifioitua siementä, niin se oli ihan verrattavissa muihin näihin tukikelpoisiin hamppulajikkeisiin. Sitten silloin oli sitten se, että sitten jos käytti omaa siementä, niin sitten ei saanut kakkutukea. Mutta sitten muuttui, olikohan se 2006 oli semmoinen kuiva ja hyvin lämmin kesä ja silloin oli se tilanne, että kaikissa Pohjoismaissa käytännössä hamppu, mitä viljeltiin, oli pinollaan. Sitten ne THC-pitoisuudet nousi pikkasen yli sen sallitun rajan ja sitten seuraavana vuonna se poistettiin se tukikelpoisten listalta. Et siinä niinku, se oli vähän niinku, se tilanne oli silleen niinku just epäselvä, että jos olisi ollut niitä veranelajikkeita, jos olisi muita lajikkeita ollut viljelyssä, niin mä luulen, että kaikilla olisi käynyt samaa siinä kesänä poikkeuksellisissa olosuhteissa, niin se vähän nousee. Mutta että se riitti perusteeksi, että se poistetaan listalta ja nyt sitä on sitten muutaman vuoden ollut ainoana kasvina, että ei saa edes tilatukea, jos viljely hamppaa. Jos sulla on viljelemätön hoidettu pelto, niin saat tilatukea, mutta siinä mutta hamppu siihen, että saa mitään tukea. Se on täysin niin kuin sitten markkinoiden armoilla ja sehän romahdutti sen viljelyn sitten täysin. Saat olla niin tukia. Joo, mutta ei siltä alueelta, missä on niin hamppu. Onko sitä hampun kanssa muuten vaikeaa? Tai niin kaikki tarkastukset ja viranomaistahot, onko sen ongelmia? Tai varmaan hirveästi ennakkoluuloja. No ensimmäiset vuodet, kun sitä oli viljelyssä, ei ollut mitään ongelmia. Se oli vielä vieressä ja ei kukaan kiinnittänyt mitään huomioon, että oli öljyhamppuun, ei sitten lueta näitä mitään THC-mittauksia eikä muita, koska silloin oli vaan kuituhamppuun koski. Sen jälkeen, kun se hyväksyttiin, niin, tai siis katsottiin, että se on niin tuli kuituhampun kanssa samalle, niin sitten tuli THC-mittaukset ja sitten tuli myös niinku, on siinä niinku, kyllä Sä sanoit, että aluksi, koska täällä oli viljelyä. No mä nyt en muista tarkkaa vuotta, mutta se on varmaan ollut siis 2000-luvun alkupuolella se oli, mutta kun mä en muista milloin se hyväksyttiin, mutta se oli sanotaan 2002-2004 se on ollut silloin. Miten voitte muuta ottaa?
Joo. 98. Niin silloin sitten se on niin kuin jotenkin tuntunut, että jo koko ajan on tullut se vaikeammaksi. Kyllähän sitä niin kuin, mä oon ollut puimassa hamppuun ja on tullut poliisit pidättämään epäiltyä törkeästä huumausainerikoksesta ja sitten siellä on tullut niin se, että kun on maassa siellä sitten Aika rumaa toimintaa. epäiltynä ja sitten siellä tuli 4 partioa paikalla, kun kukaan ei niin kuin, oikeasti tiennyt, mitä pitää tehdä. Kaikki vaan nyt yritti tietysti saada tunnustamaan pois, että se jotain muutaman, mikä siinä sitten meni 1,5 tuntia, niin sitten ne sai TE-keskuksesta jo kiinni, joka sanoi, että älkää nyt löydätte siellä viikkikön leikkiä. Joo, mutta nekin on tietysti voinut etukäteen olla kuntaa yhteydessä tai sitten TE-keskuksia, mutta ei ne voinut, kun ne ajattelee, että ne tekee elämänsä pidätyksen siinä. Koska tässä on jonkinlainen, onko naapuriseudulla? Kaikki on kiinni. No kyllä ne nyt siis naapurit pitää tietää, että se on tallettu, mutta joku, siis kyllä ne sanoo, että se oli se on niin vihjeen perusteella tai joku siis tämmöinen ilmianto epäily. Mitä jos kävisi tällä, että siinä joku niin ihan ulkopuolella menee istuttaa tai ohi siellä menee sen kasvustossakaan, niin eikö se tavallaan se on aika paska homma, se varmaan kaatu sun niskaan ulkomaan? No niin varmaan, mutta siis se ei semmoista tapahtunut. niin, että se on sitten oikeudessahan se sitten selvittää, että mitä siinä on tapahtunut, mutta on siinä sellaisia riskejä sitten olemassa, mutta enemmän se on ehkä niille, jotka sitten on noit sitten on muutama aari hamppua ja sitten niillä on tullut osalle vaikeuksia ja vaikka on ihan ollut luvallista ja sitten siinä just siinä kesänäkin, kun ne THC-pitoisuudet kaikissa nousi sen yli sallitut, niin yksi kaveri mäkin oli todistamassa sitten, että ei saa kyllä kaavaa. Oppiumia ei saa oppiumonikkoa kasvattaa. Saa, ei siinä ole mitään rajoituksia. Ei se hampu osalta se on. Että on mullakin oppimunikko ollut tuossa muutamana vuonna, mutta siitä ei ole mitään ongelmia. Sitä ei päätyä sanoa. Se on vähän vaikea. Sanotaan, että 40-luvulla sitä viljeltiin Suomessa. Silloin kun niin toisen maailmansodan aikaa öljykasveja alettiin Suomessa viljelemään ja koska oli energiakriisi, sitä niin kuin ajateltiin, että unikko oli yksi lupaavimpia öljykasveja silloin. Ja siitä saatiin se oli niin kuin oikeastaan lupaavampi kuin vaikka rypsi tai puu. Siitä saatiin hyviä satoja täällä ja no tietysti ongelmia oli siinä, että niitä niin kuin olkia oli vaikea käyttää hyödyksi, koska lehmät alkoi mennä vähän. Tai siis silleen, että niistä kumminkin sisältää se satoja sen verran alkaloideja, että niitä ei voi kauhean paljon syöttää eläimiä. Mutta että siemensadot oli 1,000 kiloa, parhaimmillaan jotain 1500 kiloa, mutta se on lähinnä siinä, että alkukasvu on niin hemmetin hidas, se on älyttömän pieni siemen ja se tahtoo rikkaroihattua silloin siinä kasvun alkuvaiheessa. Ja se on oikein hyvä semmoinen ikevä maa, ja mihin se saattaa olla sen kylvön, ja se lähtee siitä. Se on kumminkin siihen ihan pinta-alle senttiä kylvettävää, se lähtee kasvuun. Sitten voi ihan hyvin saada, mutta sitten jos ei se lähde hyvin alkukasvuun, niin se rikkaroihattuu ihan täysin. Ja sitten muutenkin se, niin kyllä se harattava kasvi on, että silloin kun on hevosharoilla ja käsiharoilla harannut, niin ihan ok, mutta sitten se on vähän vaikea koneellisestikin harata, kun se on siellä alkuun kasvuvaiheessa kumminkin niin mitattoman pieni se taimi. Siis onko niitäkin sitten pölyitä? Siis mä en ole onnistunut siinä niin hyvin, että olisi saanut mitään.
tarkoitus oli siitä niinku öljyä tehdä ja sitten tietysti puristetta, niin sitähän voi leivonnassa ja kaikessa tällaista käyttää hyvin valkoisesti. Mä en niin hyvin siinä viljelyssä onnistunut, että olisin sitten sitä jatkanut. Ehkä pitäisi olla hyvä lohko ja sitten mikä unikkotyyppi se pitää tai mitä välissä? No se on niinku, no öljyunikoksihan ne sitä niinku kutsuvat täällä, mutta että siis sehän on sama oppiumunikko, mitä viljellään sitten huumaata. Siinähän ei ole niinku Mutta onko silläkin unikot ja näin noista kokonaan ihan koristekasveja? Joo, ne on eri ne on eri kasveja. Öljyunikko on sama kuin oppiumunikko ja se on siinä on sitten tietysti, on niitä jalostettu sellaisia lajikkeita, missä myös ei ole niitä alkaloideja. Mutta siis se nimi on ihan ooppio. Joo. Mä vähän kun mulla ykkönen palstaa ollut, mä oon ostanut kaupasta sen siemenpussin, en niitä enää näy. Että on jo se kielletymistä. Ei se ole. ole laillista, onko se tai vaan saa niinku säästä maailmasta? Niin. Onko se vaikea sitten, kun on niin pieni puolipäivä? Ja se kotahan on aika iso tulee siinä olemaan. Se on. Et lähinnä se, että se on ongelma, että kun semmoisia pienisiemenisiä ripperuohoja on valtava määrä ja se, että se on vaikea saada puhtaaksi. Se on älyttömän vaikea lajitella sitten. Siinä on se isoin ongelma, että kasvusta täytyy pystyä pitämään niin puhtaana, että se on sen verran pieni ala, että pystyt sen vaikka käsin kitkeä sitten ne, mitä käy harauksen jälkeen jää sieltä niin kuin siihen kylvöriviin. Että se puintitavara olisi niin puhasta kuin vaan voi olla, niin sen jälkeen se kyllä onnistuu. Puinnin jälkeen niin lajittelu on tosi rankkaa. Onko se sitten kuitenkin niin vaativaa, että ei voi sitten myöhäistä työttömyyden? Voisin harkita, mutta että se on no totta kai jos on ihan puhdas lohko, että siellä on nyt sitten, että siellä ei sitä ole sitten sitä rikkasiemen pankkia, jos ei niinku yhtään, niin totta kai sellaisella se jo alun perinkin kannattaa laittaa, mutta että kyllä se silti vaikka myöhästettyä kylvöä harjoittaa, toimii kumminkin parhaiten sellaisilla kasveilla, jotka alkukasvu on nopea ja ne varjostaa sitten ne vähäiset siemenet, mitä on tullut. Unikolla ei ole sitä, että se menee oikeastaan kuukausi, että sä näet, että siellä on jotain, niin sä et pysty niinku, siinä on vaikea tehdä yhtään mitään. Totta kai tekniikoissa voi olla se, että kylvät vaikka siihen unikon sekaan jotain sellaista siementä, joka niin näkyy sieltä, ja silloin pystyt niin haraamaan rivivälit ennen kuin se unikko edes sieltä millään tavalla näkyy. Mutta siinä on just se toinen ongelma sitten, mikä tulee, että se on vaikea saada itämään tasaisesti. Tai liekitystä. Voi kokeilla. Tällaiset niin puutarhan, siis silloin jos puhutaan, että se on niin vaikka 10 aaria, 20 aaria, niin sä pystyt sen tekemään ihan mitä tahansa. Mutta sitten taas, kun ei ole, niin kuin, totta kai jos jotain liekityslaitteet sitten niin kuin, olisi sellaisia liekityslaitteita, niin pystyy niin pellon käymään läpi, niin olisi mahdollista. Mutta siinä on, silloin kun ne niitä Suomessakin tutkivat 40-luvulla, niin silloin se oli käytännössä haraus, mitä siinä oli, mitä ne käytti. Millaisilla siis aloilla on näin? Nyt on niin 56 hehtaaria. Paljon sulla on harppua ja harpapakua? No se on semmoinen 5 hehtaaria on härkäpapua, sitten hamppua nyt on vaihdellut, että se on
parista hehtaaria 5 hehtaaria väliltä. Nyt tosissaan kun sille se ei ole tukikelpoinen kasvi ja sit se on hyvin riskialtis kasvi, niin sit ei montaa hehtaaria oikein viitti laittaa. Ja sit kun se on kumminkin tosi paljon täällä Etelä-Savimailla, niin se on vuodesta kiinni. Et sit jos se pääsee hyvään alkukasvuun, niin se ei satoutuu juurikaan. Että se on ihan sama, onko siinä 5 vai 10 hehtaaria vai 2 hehtaaria, niin sieltä ei mitään tuu. Mutta sit kun on hyvä vuosi, niin sit parikin hehtaaria, niin se hehtaaria on. Sitten tuolla jossain moreenimailla ja ikevillä mailla, niin se on paljon viljelymäärää. Tämä on vähän tyhmä kysymys, mutta kuinka sitten haluatte pitää sen niin mukana tässä laissa ja sitten tulee paljon ongelmia kuitenkin? No kyllä siis sellainen kasvi on, jolla kysyntää olisi paljon. Niin siis teekö siitä öljyä? Joo. Teekö se vähän kovaa? Öljyä rouhetaan sitten siemeninä myydään. Et siis se on taas kasvina sellainen, että sitä saisi kaupaksi niin paljon kuin vaan niin kuin sitä olisi. Se on teillä oma öljyä? Joo. Nytkö sä näet sitten tuonne taas ja lisäät semmoinen blogi, miksi se kysyntä on niin tasolla kuin saatavuus? No onhan se semmoinen trendikasvi, tai siis silleen, että sanotaan, että yksi mikä tekee on sellainen, että kyllähän se on semmoinen nuorison suosiossa oleva kasvi kaikin puolin. Mutta toinen käyttäjäkunta on sitten sellaiset hyvin terveystietoiset vanhemmat ihmiset, jotka sitten taas niin näiden omega-3 ja 6 ja yhdesmerosvahappoja takia sitä sit suosii. Ja sitten urheilijat ja nämä suosivat taas valkuaisen ja yhdesmerosvahappoja. Ei osaako sä muuten vastaan meille, kun me ollaan tässä meidän luomukurssilla sitä pohdittu, että kun yleensä öljystä pitäisi poistaa ne viherhiukkaset, mutta hamppuöljy on kuitenkin ihan vihreä. Niin johtuuko se vaan siitä niin sen öljyn väristä vai onko siellä kuitenkin niin viherä? Kyllä se siitä öljyn väristä, se on ihan millaiset tahansa hampusiemenet, niin se tulee sen vihreäksi. Joo. Eli siinä ei mitään pitäisi olla niin viherä. Ei. Mä saan sanoa siitä puristuksesta, mitä siinä tarkoitatko muuta kuin suoratus? Ei siitä mies suoraan. Että se parhaiten sitten tulee saostamalla se, niin se suorastuu. Eli se aina kun se niin kuin, mitä enemmän sä käsittelet, sitä enemmän aina se öljy kärsii siinä, että silloin saostus on hyvä puhdistus. Hampuu se rypsihän saostuu semmoista viikossa niin kuin ihan sieltä tulee viikossa on kirkasta, että on pieni kerros sakkaa pohjalla. Mutta hampussa se on kestää sanotaan kuukausi ennen kuin siellä on niinku 1/4 siitä puhdasta öljyä. Suoratuksella pystytään nopeuttamaan sitä saostusprosessia sille, että sit se on jo aika voimakas käsittely, että pelkästään suoratuksella se niinku puhdistettaisiin se öljy. Hamppu on ihan kiva kasvi viljelykin, koska ajattelen niin kuin sun viljelykieltä vaikutukseen vai miten sä itse sen näet? No onhan se on typpeä kuluttava kasvi, siinä se ei ole tietysti sitä lisää. On se hyvä hamppukasvusta, niin sehän värjystää hyvin sitten rikkakasveja. Siinä mielessä kyllä se juurista sillä on kumminkin sitten viljoja voimakkaampi, että kyllä sille ehkä pikkasen positiivinen vaikutus, niin pikkasen maalta parantava vaikutus on, mutta ei ehkä, en mä usko, että niin paljon kuin mitä sitten niin puhutaan. No tietysti voi niin kuin, jos ajattelee näitä, mitä on niin kuin, no jos niin kuin kaikilla viljoilla oikeastaan sitten niin kuin ruista lukuun ottamatta pikkasen negatiivinen vaikutus. No sitten tietysti siis syysvehnällä ja speltillä vähemmän negatiivinen. Sitten jos jollain härkäpohjalla on suunnilleen nolla tai pikkasen negatiivisen puolen nurmilla sitten selkeästi positiivinen, niin sitten kyllä se ehkä siihen johonkin. Se voi rukiin luokkaa tai
mennä tai pikkasen parempi. Siinä on se, että tietysti hamppulajikkeitakin on sitten paljon minkä tyyppistä hamppua, että on näistä taas ihan erilaisia kasveja etelä-eurooppalaiset kuituhamppulajikkeet, jotka kasvaa sitten hyvin suhteessa vain viimetriseksi. Mutta sehän ei ole sitten taas semmoinen niin perinteinen hampu, mitä täällä on viljelty. Kyllähän täällä niin Pohjois-Euroopassa, mitä nykyisin kutsutaan öljyhampuksi, niin sitä on viljelty kuituhampukset tai sen tyyppistä. Vai ne on mennyt jossain vaiheessa, niin vaan täällä sekaisin väännön käsitteet. Nyt sitä pidetään ihan näin kuituhamppuna on teollisuushamppu, mitä on enää. Mikä se on rukiista? No nyt mulla on ollut viimeiseksi kun olen ruista, niin juuso on sitten kevätruista ollut. Syysruista ollut. Kun ne on öljykasvit, onko aurinkokukaan? Oo. Siis aurinkokukas on lähinnä lajikeongelma. Eli nämä lajikkeet, mitä nyt on jalostettu Suomen olosuhteisiin, niin ne on hybridilajikkeet. Eli oman siemenen lisäys tulee aika ongelmalliseksi. Ja se, että käytännössä ne on niinku Mildolahan nyt on jalostanut käytännössä nämä lajikkeet, mitä on Suomessa voisi ajatella viljelyyn, ja Mildola taas Unileverin tytäryhtiö oli silloin, ja sitten niitä jalostajaintressejä aika pitkälle on jalostaa sellaisia lajikkeita, mitä viljelijät ei itse pysty lisäämään. Sen takia on hybridi oli hyvä keino, sitten tuli gemo, joka on vielä niin kuin parempi, pystytään se kontrolloimaan, mutta se, että Suomessa ei ole paljon juteltu tai keskusteltu hybridilajikkeiden ongelmista ja miksi niitä ylipäätänsä tehdään, mutta että Itävalta, Saksa siellä keskustellaan niin kuin hyvin voimakkaasti, että ja luultavasti luomuviljelys kielletään kaikkien kasviosat hybridilajikkeiden viljelyyn. Kuin luultavasti? No se on niin siellä voimakkaasti esillä. Niin. Ja siis totta kai se tulee sitten myöhemmin koskee myös Suomea, jos se siellä menee läpi. Mutta siellähän on muutenkin se lajike, että siellä on luomukasvinjalostus erikseen. Eli siellä on sellaisia lajikkeita, jotka on niin kuin, niillä on se luomustatus ja se on niin kuin paljon edellä sitten taas niin kuin Suomea ja siellä niin kuin, sekä niistä eettisistä puolesta, mutta myös se sosiaalinen puoli, että nähdään tärkeimpänä se, että viljelijät pystyvät itse oman siemenen tuottaa, mutta myös sitten, että saadaan tätä paikalliskantoja säilytettyä ja tuomaan niille sitten. Mä ihmetytti, kun mä yritin itse mun lopputyöhön etsiä just noita hybridilajikkeiden ongelmista. Mutta Suomesta oli tosi vaikea, koska mä tiesin ihan saksalaisia tutkijoita, jotka on tehnyt tutkimuksia siitä just elinluonnonhuonon tunnista ja tämmöistä, mutta niitä tutkimuksia ei niinku löytänyt enää niinku mistään. Ja sit niitä joku pari vuotta on notus, mutta ei niitä enää niinku sieltä ollut saatavilla. No Rajala Jukan se on kyllä löytyy sekä Saksa. No siis siellä on hemmetin paljon näitä just saksalaisia tutkimuksia, mitä se ei ole ehtinyt suomentaa. Osahan se on niitä suomennella lyhennellyt, mutta siltä on kyllä saatavilla toi niinku varmasti kaikista parhaiten niinku maailmalla tapahtuva luontotutkimustyö on sen kautta saatavilla. Millaista tuo siementä hankitaan muuten? Ostatteko kaikki siemenet vai onko teillä päivämaalla? Kyllä, siis mahdollisimman pitkälle pyritään itse tuottaa. Totta kai siis se, että alkuunhan niitä joutuu aina jostain ostamaan. Mites toi se hampustervä, tässä THC, että oma
nousee vai laskee? No, just sitä. Ei se, jos nyt ajattelee, että ne on, jos nyt on vuosisatoja viljelty noita niinku siperialaisia lajikkeita, ja niissä ei ole ollut niinku, missään vaiheessa ei ole jalostustyön tarkoituksena ollut se teho, se pitoisuuden nostaminen. Niin kyllä luulen, että se on aika vakiintunut. Totta kai jos siellä joku käy heittää sekaan sitten omia niinku siemeniä, niin voihan se vaikuttaa sitten, että jos se nyt tapahtuu, niin se nousee. Kyllä mä luulen, että se aika vakaana pysyy, tai semmoinen olettamus, mutta totta kai se, että siihen ne nyt niin perustelee sen näissä samalla tavalla kuin lupiinissa, niin pitäisi käyttää se joutuu siementää, ettei se alkaloidipitoisuus pääse nousemaan samalla lailla ampussa, että varmistetaan se, ettei siellä sitä THC-pitoisuutta ole, mutta ehkä se on enemmän näiden siemen valmistajien tai siemenjalostajien lobbaamaa juttua, että kyllä nämä sitten taas niin kuin aika taas kasvinjalostuksen puolelta olevat ihmiset niin sanoo, että niin kuin ominaisuudet niin kyllä säilyy vuosisatoja suunnilleen vakaana. Että tietysti on toista puolta, jotka sanoo, että aina niin kuin siemen taantuu ja sitä tapahtuu sitä tai tätä, mutta silloin se on jo hyvin vakiintunut lajike, niin ei se ole kovin suurta muutosta. Pisteytyykö se makea lupiini? Ei. Joo. Eikö siitä lupiinista, kun se on kanssa aika mielenkiintoinen harvinainen vielä kasvi? Joo. Lupiini, niin siis sitähän on kans ollut Suomessa 30-40-luvulla ainakin viljelyksessä, että lupiini, sitä on Anders, se on kotoisin nämä lupiinit, sitä on aikoinaan käytetty myös näitä alkaloidillisia kasveja ihmisravinnoksi. Että ne on vaan sitten niin valmistusprosessissa, ne on jotenkin liottanut ja mitä nyt on ikinä tehnyt niitä siemeniä, että ne on saanut syötikelpoiseksi. Mutta sitten nämä makea lupiini lajikkeet on jalostettu sellaisesti, että ne ei sisällä niitä myrkyllisiä alkaloideja ollenkaan, ne kelpaa sekä eläin- että ihmisravinnoksi. Se on ihan eri laji kuin mitä kroonavaarkunnassa se ei ollut anteella. Niin, siis voihan se olla näistä kasveista, että miten ne nyt aina sitten kiertää. Mutta tämä makea lupiini, mitä nykyisin puhutaan, niin se on ainakin anteelta. Onko se vaikea viljellä? On. Miten te olette päätyneet ottaa sen? No siis kaikista niin kuin näistä valkokasveista, niin kaikista valkuaispitoisin sitten kumminkin, että se on soijan luokkaa valkuaispitoisuus ja muutenkin kutsutaan Pohjolan soijaksi, mitä nyt pohjoisessa pidetään. Lupiini tai siis tämmönen valkuaiskasvi. No isoin on, sittenhän näitä on makeat lupiini on valko ja kelta ja sinilupiini. Ja valkolupiini on se, mitä siellä Etelä-Euroopassa käytetään kaikista eniten. Se on semmoinen isosiemeninen, valkoinen isosiemen ja sitä siellä, se on Etelä-Euroopan kasvi sitten. Sitä mulla kyllä ensimmäisessä kokeilussa, mutta se on sen verran pitkä kasvuaika, että se erittää oikein kyllä hyvälaatustasoa saa. Kestää lupiinia syödä. No, Soppaa. soppaa voit valmistaa, se jää pikkasen kovaksi niin kuin soijapalpu sitten. Mutta sitten jos rauhetta tekee niin, tai jauhoa, niin sitä voit käyttää leivonnassa tai kastikkeessa tai vaikka pastan raakaan. Teollisuus käyttää sitä leivän paranteena ja pastan paranteena. Mitä lupiinikasveja teillä? No nyt on loppu kaikki, mutta meillä on ollut rauhetta ja sitten
kokonaisia. Jäi vielä se laji. Niin, lajike on rousi sinilupiini, mitä on nyt viime vuosina. Sitten prima sinilupiini on ollut toinen. Ja nämä on tanskalaisia lajikkeita, mitä meillä on ollut viljelyksessä. Keltalupiini on kokeiltu, mutta sekin on pikkasen pidemmän kasvuajan kanssa. Päädytty siihen, että sinilupiini on se, mitä kannattaa viljellä Suomessa, jos viljellään. Ja se on myös se, mitä Ruotsissa ja Tanskassa eniten viljellään. Mutta sitten tämä, että se, esimerkiksi nämä lajikkeet, mitä Suomessa nyt saa Naturkomin kautta tai muuten, niin ne ei mun mielestä ole osoittautunut kauhean hyväksi, kun ne on liian pitkää kasvua ja lajikkeita, sitten nämä tanskalaiset on parempia. Mutta sitten tuolla taas Helsingin yliopistolla oli viime kesänä näitä saksalaisia lajikkeita kokeilussa ja ne tuntuu, että ne on ehkä vielä parempi. Ne ei ehkä ulkonäöltään ne ei ole niin hyviä, mutta sieltä voisi löytyä. Ne sai tosi hyviä tuloksia siitä, niistä lupiinin koeruuduista. Tietysti mä en ihan luota niihin, että ne on suoraan siirrettävissä pelto-olosuhteisiin, koska kemiallisen torjunnan lisäksi ne käytti hyvin paljon biologista ihmistyövoimalla tapahtuvaa. Eli opiskelijat kävi kitkeen koeruudut useampaa kertaa. Että lupiinissa, just kun tämä sinilupiini jää hyvin lyhyeksi, niin se rikkeruohottuminen on siinäkin ongelma. Sitten taas haraus aiheuttaa siinä vaurioita siihen juuristaan, ja sitten alkaa jälkivesiltaan tulee siinä, että ne mitä siellä koeruudulla saadaan, niin ne ei ole kyllä siirrettävissä. Että jos 5% siitä sadosta suunnilleen olisi mahdollista Suomessa saada keskisadoksi pelto-olosuhteissa, niin ollaan lähellä. Onko teillä siinä ollut omaa silmää kasvaus? Ollaan kylvetty omaa, siis sieltä Tanskasta ollaan ostettu alun perin, mutta sitten kylvetty myös omalla siemellä. Paljon teillä on sitä viljelystä? No sekin on vaihdellut, se on pienempi hehtaari, 3 hehtaaria. Siinä olisi löydy laarin pohjalta yhtään, että se olisi kyllä. Onko puhuttu paljon tarvitse? Kyllä, siis pikkasen löytyy laarin pohjalta löytyy. Kyllä täytyy nyt vasta vähän neuvottelut kesken, että saako sitä saksalaista siementä vai sitten, mutta täytyy nyt lähellä kotilaa. Kyllä sitten jos kylväsiementä tarvitsee, niin on varmasti saada. Mitähän on sitten ihan useampi laji liikenteessä Euroopassa? Oo. Se on muualla yleisempääkin Suomessa. Siis on se Ruotsissa, että siellä saadaan 3 tonnia hehtaarilta niin luomussa. Mutta onhan Suomi on kumminkin, täällä alkaa maatalous siellä, niin leveysaste, missä Ruotsissa loppuu sen. Että on tää kumminkin ihan eri olosuhteissa viljellään. Siinä on se, että pienellä kasvinjalostuksella olisi mahdollisuus saada sellaisia lajikkeita, jotka varmasti menestyy Suomessa. Mutta ei tanskalaisilla ja ruotsalaisilla ole intressejä alkaa jalostaa Suomen olosuhteisiin lajikkeita. Ja kyllä mielellään myy niitä omia jalosteita tänne, mutta ne on just sillä äärirajoilla, että ehtiikö ne valmistua täällä ja saa, että niinku, pikkasen kasvinjalostusta, jos Suomessa siihen panostettaisiin, niin voitaisiin saada kyllä aikaa sellaisia lajikkeita, että täällä menestyisi. Se on, että missä ne kasvinjalostuksen intressit menee, panostetaanko luomu kasvinjalostukseen tai kotimaisten valkuaiskasvien jalostukseen vai panostetaanko sitten johonkin gemojalostukseen, niin ne rahat, mitkä käytetään niin kuin näihin gemoon tai luomujalostukseen, on vähän eri suhteessa. Jos vaikka se 10% siitä panostettaisiin niin luomujalostukseen, niin voitaisiin kyllä saada hyvin paljon sekä härkäpavun osalta jalostettua pidemmälle ja myös auringonkukaan osalta lupiinin ja linssien ja se, että ei se niinku pitäisi, koska ne on niin lähellä kumminkin se, että hyvänä vuonna menestyy ihan hyvin.
Onko sä huomannut, kun omaa siementä käyttää, että siinä olisi semmoista valinnoimaa jalostusta, että paraneeko se sitten vuosipuolelta sopeutuukseen? No, ne on niin lyhyitä aikoja sitten, että mitä. Totta kai tällaisella niinku, just näillä kasveilla, vaikka lupiini, joka on sitten niillä äärirajoilla, niin totta kai siellä voi tapahtua pikkasen sitä niin kuin sopeutumista paikallisiin olosuhteisiin. Mutta ei siinä kasvustossa löydy semmoisia yksilöitä, mitä näyttäisi kaiken valikoinen. No kyllä nyt niin kuin auringonkukan osalta pikkasen tehnyt sitä, että siis se, että sitä nyt ei ollut saatavilla sitä hybridisiementä. Ne on ottanut sitten hybridisiemenen seuraavasta sukupolvesta sitten taas niin kuin valinnut, missä se alkaa olla jo hyvin heterogeenistä se kasvusto, niin sieltä valinnut sitten parhaita aikaisin kypsyviä laikkeita ja niitä pyrkinyt sitten lisäämään. Niin, mutta et saisi sitä omaa lisäys tehtyä, mutta että kyllä se on niinku lupiini osalta, se on kumminkin sitten taas se alkuperä on niin tasalaatuista, että siellä ei. Mutta totta kai se, että kyllä se jokin puinnissa ja lajittelussa erottuu sitten ne parhaat. Enemmän ongelma siinä on just se, että siitä tulee sitä jälkiversontaa sitten, että siellä on vielä. Ei kaikki, ja sitten ne ei kaikki tule tasaisesti. Pitkällä jänteellä, niin totta kai kaikki tollainen, niin kyllähän se valikoituu se aina. Opiskelijat kysyy näistä jos on tekee jotain tuollaisia risteytysjuttuja liittyen kostus tautinäyttöön. Onko se niin? Ei ole kysynyt, mutta se olisi yksi varmasti sellainen, missä olisi paljon kyllä tehtävää, että olisi siis, koska se olisi just semmoinen, että jos jollain on vaan mitään niin intressejä pikkasen tehdä kasvijalostustyötä, niin pienelläkin tommosella työllä, että teet vuoden pari, niin voi saada hyviä tuloksia aikaan ja sitten pystyy lisäämään sitä siementä, koska just tollainen vaikka ristelyys tai auringonkukan jalostus, niin siinä muutaman vuoden vaatii työtä, mutta ne lopputulokset voisi olla älyttömän tärkeitä ja hyviä, että sitten itselle oikein taho riittää aika. Onko sulla sitten ihan auringonkukkaa? No sit on ollut, mutta sekin on jäänyt nyt, ettei sit oo, olisiko toissa vuonna ollut viimeksi. Sitten, et se on, siinä on, sanotaan se, että niitä on joutunut karsimaan niitä kasveja, mitä pitää viljelyssä sen myötä, että osa on sellaisia kasveja, että niitä ei vaan vaikka vuodesta toiseen yritä mitään taloudellista tulosta saa aikaan, jolloin joskus täytyy miettiä, että viljelee sitten niitä kasveja, mistä joskus tulee edes jotain tuloa. Tai ainakin pitää taukoa. Mitä sä oot niistä auringonkukosta? Onko se siemeniä vai öljyä? Siis öljyhän siinä on tarkoitus ollut siinä, mutta se, että jos ei saa vaan niin hyvää laatuista satoa, että siitä on mahdollista. Tai sitten niin iso määrä, että se... Eikö sä sit näe, että tommosilla kotimaisilla luomu auringonkukan siemenillä? No varmasti olisi. Kyllä, sen takia olen sitä yrittänyt viljellä ja se kyllä myös aika pitkä pinna sille ollut monessa kasvissa, että niin kauan kun löytyy se vika itsestä, että ei keksiä mitä voi tehdä paremmin tai muuta, niin jatkaa. Ja se kyllä siinä, siis auringonkukka on varmasti sellainen, markkinoita olisi paljon. Toi on se, että toi öljypitoinen auringonkukka, niin sitä ei pysty oikein kuorimaan, koska se mössöintyy. Sitten se on niin tällainen syötävä auringonkukka, niin ne on erilaisia lajikkeja. Mutta kyllä vaikka Kanadasta olisi mahdollista, kun jaksaisi vähän nähdä vaivaa, niin
kummankin tyyppisiä lajikkeita. Mutta sulla ei ole ollut niitä siementyyppisiä lajikkeita? Ei ole, se Joo. tuota öljyä on Joo. hukkaan. Ja sitten taas siitä syötävä siemen, niin siitä ei taas öljyä paljon. Mutta kummassakin olisi varmasti kysyntää, että siinä kun joku taas jaksaa vähän tehdä työtä ja perehtyä niihin. Ja siinä. Siis jos ajattelee tätä niin kuin määrää, mitä erilaisia elintarvikkeita tuodaan ulkomailta, ja ei se tarvitse, että prosentti ihmiset käyttää jotain siemeniä, mutta ne määrät on niin suuria, sit tulee, että kyllä se useampi tila voisi saada toimeentulonsa sillä viljelyssä täällä, vaikka ei mikään massatuote ikinä tulisikaan. Mutta niitä on paljon, niitä on just tuossa nyt auringonkallinsseja ja tietysti just sit vähän niin kuin erikoisruokana vähän vaikeampia just noita soija, vapuja, kipherneitä, kaikki on mahdollista täällä viljellä, mutta että siitä kannattaa niin se, että jos vaan innostusta on ja mielenkiintoa, niin se vaatii pitkäjänteistä työtä ja sitä, että muutaman vuoden tähän perehtyy siihen ja pyrkii saamaan siitä sellaista. Miten sulla rikkakasvinen torjunta tuossa hampussa oltiin härkäpalossa? No härkäpalus ei oikeastaan, se on tehtävä ennen sitten kylvää. Ja se viljelykierto on kaiken A ja O, mutta että sitten on härkäpapu on se, että se pitäisi saada mahdollisimman aikaisin maahan, se itää kylmässä ja se nopea alkukasvu on sillä se, mikä se tuo sen kilpailukyvyn. Siinä on mahdollista esimerkiksi vikapilla se ajaa, mutta silloin joudut ottaa sen melkein viikon sitten, että pääsit kylmään. Se on tehtävä harkittava se, että kannattaa sitä. Mutta jos on hyvin juolavehnä, niin ehkä kannattaa ajaa se vikapilla kylmään. Jos on muuten hyvä, niin kannattaisi vain mahdollisimman aikaisin saada se kylmä. Tietysti huolellinen muokkaus on siinä tärkeää, että se kasvupohja on tasainen ja se siemen pääsee nopeasti itämään. Ja tuossa kyllä niin kuin äkeessä käyttänyt itse nyt aika monta vuotta hän ei alkaa periä siitä, että saa muokkauspohjan tasaiseksi, mutta myös se sitten esimerkiksi juolavehnää niin paremmin nostaa pintaa ja katsoo sen. Siinä ei ole oikeastaan sitten kylvän jälkeen. Niin en ole rikkaestellut enkä mitään tehnyt. Puutarhapuolella tietysti silloin, jos on jotain näitä puutarhapapuja, niin silloin häräys tällaista tulee kysymys. Sulla on se ollut aina puhdaskasvista? On ollut seoskasvista myös. Kauraa kaikki seoskasvista. Näitä siinä on sitten niinku homeet torjunnassa. Se on tietysti harjoittava vähän tapauskohtaisesti. Hampussa on Hampus taas on sitten mahdollista se, että jos on puhdas lohko, niin se voi kylvää ihan normaali rivin välillä. Mutta sitten jos on vähän epävarmuutta siitä, että siellä on rikkaa tai se, että on se vaara, että se rikka rohtuu, niin silloin ehkä kannattaa kylvää se isomman rivin välillä ja harata. Mä oon tossa, että tommosen sokerijuurikkaa kylväkoneella, josta sitten vähän kolopyöriä muuttanut, niin sitten kylvänyt hamppuun välillä. Välillä sellaisella, niin sitten se pystyy haraa sitten. Sokerijuurikkaan haraa vähän sitä muokkaamaan haraamista. Onnistuu silloin se semmoinen vähän kituvakin kasvusto, niin, joka niin sen pystyy pelastamaan, että kuokkeuttaa kumminkin haraaminen sen verran maalta, että saa se rikaan torjuntua siitä aika hyvin. Mutta se on hampuus on mahdollista
lupiinilla se on kans mahdollista, mutta lupiinilla on just se ongelma, että se juuristo vähän tahtoo kärsiä siitä haraamisesta. Siinä ehkä joku sormihara olisi parempi, mutta kun ei ole sellaista, niin se on. Lupiini on Ruotsissa viljelevät paljon just sillä, että isompi riviväliä sinne haraavat. Ja sitten aluskasvia voi käyttää siinä. Italia raiheinää esimerkiksi. Niin se peittää rivillä. Nyt on myös tuon rahahankkeen, mikä nyt tuuleuma alkaa, niin sen yhteydessä ensi kesän tehdään sellaiset pokiat, missä lupiinin kylvetään lupiini ja sitten sille kylvetään toiselle lohkolle aluskasvit syysryksi ja toiselle sitten Italia raiheinä ja sitten katsotaan miten se onnistuu. Siinä on se koko viljelykielto suunniteltu myös pidemmälle, mutta se voisi olla yksi aika mielenkiintoinen, että jos se edes jollain tavalla onnistuisi niin, että harauksen yhteydessä kylvää syysryksiin ja silloin niin aika paljon muokkauksia siitä pois. Lupiin ei varjosta niin paljon, vaikka joku lääkäri se syysryksy myös keräisi. Toimisi niin kuin keräinen kaastella keräisi. Kyllä se on lannut. Kyllä viherlannutus on tietysti se pääsääntö, mutta että kyllä tuossa on sitten tuossa kun Tuusulajärveä kunnostetaan, niin siinä on vesikasveja sitten niitetään sieltä ja sitä kautta kun niitä kompostoidaan, niin sitten saadaan ravinteeksi pelloille. Sitten myös hoitokalastuskalaa vesistön kunnostustoimenpiteet saadaan biomassaa ja sitten siinä tietysti hyvä on, että se pitää antaa seassa sitten, että se lähtee hyvin palaa toi vesikasvit on vähän sellaisia, että ne ei tahoja. Tai ne täytyy saada muistettua aika pieneksi pelkästään. Sitten otetaan hevosen lantaakin ollut seassa sitten, lähtee kyllähän täällä niitä on paljon. Onko sulla siis aumassa vai joku? Aumassa. Millainen viljely? No se on viherlannoitusnurmi perustetaan suojaviljaan. No sinimaalat on joskus perustettu puhtaana. Yleensä suojaviljaa pyritään perustamaan ja suojaviljana nykyisin käytetään aika paljon kevätryksiä sitten, mutta myös sitten viljoja käytetään. Kevätryksiä lähinnä sen takia, että saadaan sitten säilytettyä se rypsi kasvusta seuraavalle kesällä, että se loispisti ennen pystyy talvehtimaan siellä sitten. Sitten saisi rapsikuoreen ja luontaisia pihalle. Loispisteet kannallisuudella pidon takia, että sitä rypsiä käytetään siinä. Sitten viherlannoitusnurmi, niin siitä on ollut joko 1 tai 2 vuotista käytetään tarpeen mukaan sillä. Kyllä typpeä tulee ihan riittävästi 1 vuotisestakin, mutta että jos rikkatilanne on sellainen vaatii 2 vuotisena, niin totta kai kyllä aina parempi maan rakenteelle 2 vuotisena viherlannoitusnurmina. Ollaan pikkuhiljaa siirtymässä siihen enemmän sitä 2 vuotta. Sitten taas viherlannoituksen jälkeen niin on typpeä kuluttava kasvi, syysvilja, kevätvilja tai hamppu tai öljykasvi, niin riippuen siitä, mikä siellä on nyt ollut aikaisemmin. Ja sitten on taas typpeä lataava kasvi, sitten hernet, ärkävaku tai makea lupiin. Ja sitten taas uudestaan. Sillä ei käytännössä joka toinen vuosi typpeä kuluttava. Fosfori tuli tästä kompostosta, paljon tätä kompostia riittää.
Sä muistatko? Mitä? Laitatko sä ihan joka kohtaan vai tuossa kierroksessa? Lähinnä silloin suojaviljelyyn. Sitä tulee, vesikasveja tulee noin 1500 kuutioa vuodessa. Kalaa tulee 40, vähän yli 40 tonnia vuodessa. Sitä lantaa nyt parisataa kuutioa. Totta kai vesikasvien määrä, niin se aika paljon vähenee, mutta siinä on, jos sä nyt näin karkeasti ajattelit, niin semmoinen 30-40 kuutioon kompostia laittanut hehtaarille ja sitä tulisi nyt semmoiselle 15 hehtaarille suunnilleen vuosittain. Sillä että kerran viljelykerrasta. Siis mikä se kala oli? Mulla meni Hoitokalastuskalaa, eli siis se, että kun rehevöityvät järvet, niin se kalakanta alkaa olemaan aika särkivoittoista, kun se särki hyötyy siitä rehevöitymisestä, sit ihmiset ei pyydä niitä särkiä pois, niin sit niitä joudutaan niin hoitokalastaa, saada sitä kalakantaa takaisin ja sitä kautta. Ja särkikompas. Niin. Sillähän tulee paljon fosforia. Kyllä sit tulee toista 100 kiloa kumminkin vuosittain. Siis onko sulla sit joku kunnan joku pyykki? Kalaa Ja vesi? Niin mä hoidan sen kuljetuksen sitten kompostointipaikalle. Se on Keski-Uudenmaan vesiensuojelukuntayhtymä, joka niin kuin hoitaa sen. Niin kuin, niillä on urakoitsija, joka tekee sen kalastuksen ja vesikasvien niiton ja nyt on uusi sitten tässä kuljetuksessa. Mut siis mitä niinku, haetko sit useista vai tuleeko kerralla kaikki? No se on siis, silloin kun vesikasvien niitto, niin se on viikko aina kerrallaan. Et sit se on niin koko aamusta iltaan, että joutuu ajaa sitä pois. Riippuu se, että silloin jos on pelkästään, silloin jos on karvalehteä, nyt ei muutaman vuoteen ollut, niin silloin voidaan joku 2-3 kertaa. Ja siis se on taas vähän toinen kone, mutta sitten se on nyt keskimäärin viikko pari kesässä on sitä vesikasvia ajoa. Kala on sillä, että kerran päivässä sitä haetaan silloin. Ne on aina viikon rupeamaan, mutta ne on silloin keskimäärin sitä tulee ehkä pari tonnia päivässä, että se on semmoinen joku 20 kertaa, mitä sitä joutuu hakemaan sitten. Ei se voisi mitään muuta maksaa Joo, kuljetuksen maksavat. Että tosta nyt nyt tosta tulee uusi tarjouskilpailu tänä keväänä siitä vesikasvi homma. Kalahomma nyt se ei ole, se menee ilman tarjouskilpailua. Kyllä kompostoinnista saa siis siitä voi laittaa, tai onhan se nyt pieni hinta, mitä käytännössä se nyt oli ehkä vähän liian pieni. Siitä, että se... niin sä saat kuljetuksesta rahaa. Joo. Joo. Onko kuullut semmoisesta, kun ei ihan Joo, niin tietää siitä. Eikö sä olisi just se Ei se iso. Ai se ei ollut muuta. Niin, jos joku tämmönen, että sä kun tuossa nyt päästään tarkoituksessa, kun jos viidessä maassa on aina joku pienemmistä käytössä sinne kompostiin. Joo. Joka on heitetty jonnekin tonne yhteen jarroiksi, niin johonkin tonne reikään. Saunassa. Niin, just. Ja se vetäisi sen puhtaaksi. Joo. Se oli ihan niin kuin hyvässä kuulossa. Se on pelkkää se. Joo. Ne ei varmaan raviteet niin hävitä mihinkään. Joo, olisi vähän lakien vasta. Lyömme, että olisiko. En ole kuullut. Kyllä kaikki totta kai kaikkia niin biologista prosessia kiinnittää ja muuta, mutta sitten niinku, siis se
taas niinku ravinteiden osalta niin siis se, että voidaan hiilen hajoamista voidaan nopeuttaa, mutta taas ravinteiden niinku kiertoa muuten, niin voidaan niin saada parempaa muotoa, paremmin kasvien käyttöön, mutta muuten se niinku sinänsä niin alkuaineet on niinku vaikea saada häviämään mihinkään tai silleen se se, että jos vaikka maahan lisätään jotain mikrobia, joka auttaa sitä kasvien ravinteiden saannista, niin aina se niin rapauttaa sitä fosforin ravinteiden kasitoutumista sitten mahdollisuudessa. Niin ja siinä mielessä täällä on tutkos hyvä tilanne. Fosfori on maahiukkasilta aika pitkälle sitoutunut, että se ongelma tulee ehkä se nyt suunnilleen 300 vuodessa, jos on hyvä viljelykierto, niin suunnilleen maahan varastoitunut fosfori voisi riittää, niin tietenkään sitä ei kannata köyhittää niin, vaan sitten pitäisi tasapainot pieni, vaikka negatiivinen fosfori on se ravinnekierrossa, niin ei muutamassa kymmenessä vuodessa vaikeudu juurikaan mitään. Niin, että minkä sellaisen koulutuksessa on saavia, mistä se perustaidot on? No, maanviljelys kolmosta. Totta kai ollut silleen mukana tietysti tää viljelys. Sitten tuolla Järvenpäässä oli silloin Uudenmaan maaseutuopistossa pari vuotta Hyvinkäällä, niin maaseutuopistossa pari vuotta. Sen jälkeen nyt jotain tietysti kursseja. Ei siis mun mielestä siinä on niinku, sanotaan, että biodynamisessa niinku periaatteessa on paljon ihan hyvin niinku ajatusmaailmaa, mutta sitten kyllä mä näen sen niinku aika se on niinku vähän tämmönen niinku uskon asia monet jutut siinä, että se, että jos Steiner on kirjoittanut, no mitä sitten nyt on reilu 100 vuotta sitten asioita, ja niitä ei nyt pystytä muuttamaan, vaikka tulee uutta tietoa siihen niin asioiden pohjalle, vaan se niin perustuu johonkin kirjoitukseen, mitä niin sitten taas niin noudattaa niin tavallaan niin raamattua sitten. Mitä, niin, siis siinä on se, että vaikka tulisi parempaa tietoa asiasta, niin vanhoja asioita ei voida muuttaa, koska joku on joskus sanonut niin. Niin. Vaikka toisaalta se pointti siinä ei ole todellakaan se, vaan Steiner on itsekin sanonut, että älkää tehkö niin kuin mä sanon, vaan niin kuin, kokeilkaa itse ja tehkää niin kuin itse parhaaksi näin. Niin, mutta miten se käytännössä toimii sitten, niin kuin tänä päivänä, niin... Se on ihmiskohtaista. Niin. Mutta siis se, että totta kai voin, siis se, että niin kuin mä näen, että siinä niin kuin, totta kai voi, jos joku tekniikka on siellä hyvä, mitä haluaa käyttää, niin voi sitä käyttää, mutta en mä halua siihen niin kuin sitoutua tai tehdä mitään, niin jos en mä itse tiedä, että siitä on jotain niin kuin työntyä, tavallaan pitäisi itselle perustella se, että mitkä asiat on niin kuin sellaisia, mihin sitten haluaa sitoutua ja ottaa niistä niin kuin, jostain ideoista voi ottaa jotain hyviä asioita, mutta että ne on kumminkin itse päätettävissä eikä sen päätettävissä mitään. Sitten yksi ehkä siinä mikä tulee on niinku tää ravinnekierron osalta se, että mä uskon niinku, että olisi kaikista järkevintä kierrättää ravinteet niin, että myös ne niinku jos ajattelee, että ravinnekierto muutenhan se ei tällä hetkellä ole, mutta se pystyttäisiin hoitamaan niin, että ne ravinteet saataisiin kierrettyä sillä, että ne tulisi takaisin sinne pellolle, että se hukka tapahtuu siinä, että ihmisravinteita ei pystytä. Ihmisen, kun se syö sitten ruoan, niin sen jälkeen ruosteessa tulevaa ravinnetta ei pystytä tai ei hyödynnetä nyt, vaan mun mielestä pitäisi saada hyödynnettyä, että se niinku
niitä ei voida vaan niin hukata johonkin. Ja sitten taas biodynamisessa niin se, että se ei sallittu, kun ajatellaan, että sen jälkeen kun ihminen on kuluttanut sen ravinnon, niin siinä ei ole enää mitään energiaa jäljellä. Että sitä ei voida käyttää sitten niin kasvintuotantoon. Niin. Mutta kyllä jotkut viljelijät kuitenkin laittaa esimerkiksi sekojakodessa, kun se menee sinnittämään kompostiin. Niin, mutta eikö se ole tuotantoehtoja mukaan kielletty? Biodynamista tuotantoehtoja. En mä tiedä. Aina. Vai onko se vaan niin joku näkemys? En pysty. Niin mä ainakin näin niin kuin just... No Läri Juha ja näitten kanssa. Niin, jos se on ne länsipuolella kysyt vastaan. Joo, niin, nää on kyllä kovasti sitä mieltä, että niin, että se jännä just, mutta on siis niinku just keskusteltu tästä siis, mutta lähinnä siis just niinku tällaisessa kohtaa, että niinku järkevintähän se olisi, että se kaikki niinku saadaan takaisin ja mietitään, mutta sitten jos on joku, siis se, että vedotaan sitten johonkin siihen, että on se sitten luovutusallista? siis omaa on sallittu käyttää, mutta naapurithan et saa hakea tietenkin. Mutta on kyllä totta, että sen koko biodynaamisen sen ravinnekiertoajatuksen mukaan, mitä pitäisi olla mahdollisimman omavarainen, niin toi ihmislannoitteiden hukkaaminen, niin se on niinku sen koko idean vähän niinku vastassa, Niin. jos sitä ei laiteta miettimään. Niin. Mutta on se eri asia, että se ravintolassa. No totta kai siinä on, siis, niin, Tai se on aina. Jos sen kompostiin laittaa samalla, niin se siinä niinku, totta kai ei sitä kannata sitäkään levittää suoraan jollekin mansikkamaalle, jos olet keräämässä mansikoita, mutta se, että sehän on iso ongelma siinä ravinnekierrossa tällä hetkellä, kun viemäriin heitetään kaikki hemmetin paska ja joka puolelta. Että se, että jos pystyttäisiin se jätehuolto hoitamaan silleen paikallisesti, että se olisi sitten vaan niinku ihmisistä tulevaa jätettä, se käsiteltäisiin asia, johon mädätettäisiin tai otettaisiin vielä biokaasu sitten talteen, niin saadaan se energia ja ravinteet kiertoon ja se on kumminkin aika puhdasta tavaraa sen käsittelyn jälkeen ja sitten laitetaan se oikeassa kohdassa niin vielä viljelykiertoon, ettei laita jollakin vihannekselle siihen heti, niin ei siinä niinku, siinä vaan ne ravinteet saadaan hyödynnettyä. Just toi vesiviemäri ajatus, että se on tullut, että kaikki tungetaan sinne ja sitten ongelmatkin on vasta huomattu siinä vaiheessa, kun ne lähivesistöt alkaa rehevöityä liikaa. Sitten on ratkaisuksi löydetty se, että sitä pidempi putki ja viedään merelle ja sitten sieltä taas pidennetään sitä. Ja sitten mietitään sitä, että sitä, että saadaan puhdistettua ja sitten kun saadaan, no jos typen osalta se on kaikista järjettömintä, että ensin sidotaan fossiilisilla polttoaineilla typpeen, että saadaan se lannoitteisiin ja sitten se ruoka ja kaikki massa, missä typpi on, niin sitten se haihdutetaan ilmakehään takaisin, sitten siihen taas käytetään niin kuin energiaa eikä sitä hyödytä. Fosforista nyt saadaan siellä se maksimiolosuhteessa silloin, kun ei tarvitse mitään ohijuoksutuksia tai muita tehdä, niin 95%, mutta sitten 5% menee suoraan, se 95% menee viherrakentamiseen ja siellä ei ole taas mitään ympäristölainsäädäntöä tai on, mutta sitä saadaan levittää niin älyttömät määrät, mitkä maataloudessa olisi ikinä mahdollisia. Sitten ne on tienpenkas ne kaikki fosforit, mitkä tulee sitten näistä viimeisistä ja muista. Siellä sitä voi olla se 15 senttiä kaltavalla pinnalla sitä ihmisjärjeskompostia. Ja sitten sitä käytetään multana suoraan. Siis ne menee tosi niinku pahoin. Se on niinku jätettä, että kun kesällä kun tuollaista just viherrakentamista katsoo tienpenkkoja ja muita, niin sateella voi valua sinne niinku, siis onko se nyt sitä, se on melkein 100-kertainen määrä, mitä viherrakentamisessa saa käyttää fosforia hehtaarin kohti, mikä on niin maatalouteen verrattuna, mutta sitä ei niinku, samat laskuajat niin tietysti on, mutta sitä ei niinku ajatella, tai ei puhuta, että sieltä voisi johonkin sit hävitä. Sadevesiviemäristähän ei muista. Niin.
Mutta siinäkin just se, että jos se jätehuolto pystyttäisiin hoitaa silleen paikallisesti, että ne kaikki ei menisi johonkin isolle laitokselle, vaan se olisi sitten, että olisi joka kylässä joku biokaasulaitos tai muu, että se niin varmasti pystytään takaa se, että ne ei mitkään teollisuuden jätteet tai muut mene, niin silloin pystyttäisiin aika puhtaana pitää ja se energia pystyttäisiin jätteestä ottaa talteen ja sitten ravinteet myös levittää sinne alueen pelloille, ettei se niin kuin, toi on just ongelma, kaikki on keskitetty, kaikki on niin iso systeemi, niin siinä kuljetukset menee ihan älyttömäksi tuollaisen biomassalle. Kyllä se, ja myös se, että totta kai niin kuin, jos olisi näitä biokaasulaitoksia, niin viherlannoitusnormia mitä on, niin niitä kannattaisi hyödyntää sitten siinä, että niiden kumminkin energiatuottopotentiaali on älyttömän suuri. Ja kyllä niin kuin tällaisilla yksinkertaisilla toimenpiteillä niin saataisiin sekä ravinteiden kierrätys hyödynnettyä, mutta myös niin kuin maatalouden energiatasetta niin nostettua sellaiset niin kuin energiatuottavaksi ja puhdasta energiatuottavaksi siihen haluaa olisi. Niin siis meneekö suunnilta tuonne viemäriverkko tai paljon saada ihmiset sinne kompostiin? Siis omathan mä otan itse niinku talteen, ei ole kompostoiva vessa ja erotteleva virtsamedesta niin, omaa säiliöä. Se nyt on steriili omaa missä vaiheessa on kosketuksessa. Mutta että siis se just se, että sehän on niin pientä, mitä niinku se itse tulee tehdä. Enemmän silloin sitten se niinku ehkä ideologinen tai maailmankatsomuksellinen homma siinä, että saa ne pienetkin määrät talteen. Että kyllä se vaan se täytyisi saada sitten se isommassa mittakaavassa. Eihän tässä ole, kun 100 vuotta sitten vielä Helsingistä tuotiin maalle, niin paskat takaisin. Se oli ihan normaalia silloin ravinnopuolella. Mutta näissä asioita ongelmaa, että nykyään kannattaa niin olettiin lääkkeitä ja muuta tämmöisiä. Siis se oli, että mun lietellään tällä pellolla. Ei, siellä on ei vesivettä ollut silloin. No, telkkarissa oli joskus ja siis suoraan kuivalantana. Niin. Sehän telkkarissa oli semmoinen, kun oli kerrostalo ulkorakennus, no se oli tuonne toiseen kerrokseen, vaan joku kolmanteen peräti kiivettiin sinne ja sitten sinne katkittiin säilit siellä. Ei se, ja on näissä niinku Ruotsissa päin jotain näitä taloja, mitä on rakennettu, että sellaiset erottelevat käymälät siellä. Virtsahan on helposti saada steriilinä kamaa. Kyllä se kerrostalossakin olisi ihan helposti järjestettävissä. Tai siis vettähän siihen ei kannattaisi kauheasti sekoittaa, koska sitten semmoinen laimeen mössön kuljettaminen niin on vielä paljon enemmän energiaa kuin se, että se olisi stylikammaa. Mutta jo pelkästään se, että virtsa saataisiin talteen, niin sehän 2/3 ravinteista on virtsassa ja se olisi tosi helppo teknisesti yksinkertainen erottaa, niin se auttaisi jo. Mites virtsa? Niin, mä siitä niin, lääkkeestä. Niin just kun kumminkin ihmiset käyttää paljon lääkkeitä ja e-pillereitä ja sun muita tämmöisiä. Jääks niistä sitten jotain jäämiä siihen? No, siis totta kai semmoinen vaara on olemassa. Mutta että siihen en osaa sanoa, että millä tavalla se siitä olisi mahdollista niinku. Mutta siihen on kuitenkin semmoinen pieni riski tälleen, että verrattaisi kaikki helppoa parisimaan. No, niin, mä käsin uskon. Toisaalta se, että tekeekö ne merestä sen parempaa. Niin, aivan. Että tämähän on vaihtoehto myös se, että lasketaan ne kaikki sinne mereen niin kuin tällä hetkellä tai vesistöihin ja sitten kerätään sieltä, voidaan sieltä kerätä levää ja vesikasveja ja näitä hoitokalastuskaloja. Niin mutta sehän on huomattavasti kalliimpaa, kun se suoraan sitten niin käsiteltäisiin ne mereen, kun se taas on paljon laimeemmassa muodossa ja sieltä kun saat sen ylös, niin se on, tulee se ravinnekierto rinki. Se on nykyään jo aika puhasta kuitenkin siitä vaiheessa, kun ne menee mereen. Onhan se nyt kuitenkin aika monen niin bakteerimikrobia kautta mennyt. Maan päällekin, kun se on joku aikaisemmin teoriassa. Niin siis kyllä niin
Ravinteen osalta se on se just typestä se semmoinen 30%, mitä puhdistetaan maksimioloisfosforista, 95. Biologinen puhtaus tietysti sitten, en mä menisi sitä juomaan ainakaan, mutta sen enemmän mä kompostiin juon, kun sitä vettä juon, että kyllä mä näkisin, että just kompostointi tai mädätysprosessi niin voisi olla kumminkin niin kuin tehokkaampi kuin se, että se kiertää sinne mereen ja sitten se jäännös, mikä sinne jää sinne puhdistamoon, vaikka nyt se, jos oletetaan, että kaikki pelaa hyvin ja sitten fosforista saadaan se 95% ja se niinku se mädäte, mitä nyt sitten mulla kutsutaan ja levitetään tuonne tienpenkkaan tai viherrakentamiseen tai muualle, niin sehän sisältää ne kaikki. Siis mitä noille niille pienille Niin. Nehän on suoraan pelkkää sitä, koska nehän tuovat ne aina sinne, niin nehän kasvattaa ruokansa suoraan sinne. Et siinähän nyt niissä kokeissa tietysti pystyisi testaamaan, kuinka paljon se sisältää kaikki sitten niin kuin lääkejäämiä. Mutta siis ne oli testannut Dodo ainakin viimeksi, kun ne on kanssa viljellyt ihan suoraan siinä kompostilla, niin kuin mikä tulee Helsingin jäteveden puhdistamalta suoraan. Niillä ei ollut mitään muuta siinä. Niin punajuuret, niin niissä ei ollut, ne ei ollut poikannut mitenkään ainakaan. Tai niin punajuuriasta ei ollut tullut mitään jäämiä, eikä vissiin mitään niitä lähtöpitoisuuden nousua tai mitään muutakaan. En mä tiedä. Kyllä se silti kuulostaa tosi hurjaa jollain viemärikompostiin viljellä tuolla. Kyllä mä näkisin, että se kumminkin semmoinen, että jos se paikallisesti pystyttäisiin tekemään se jätehuolto, että ihmiset tietää sen, että tämä nyt heidän kakkasan menee tuonne takaisin pellolle ja muut, niin siinä vähän mietittäisiin, mitä sinne pönttöön pistetään ja se, niin kuin, se ajatus siitä, että esimerkiksi käyttäisi vaikka ekologisia pesuaineita ja kaikkea tällaista, niin että se olisi niin konkreettista, että siitä olisi niin kuin jotain hyötyä, että miettii mitä laittaa. Nyt kaikki niin kuin hävii niin kauas, ettei kukaan tiedä siitä niin kuin yhtään mitään. Mutta ihmiset on hyvä, että ne näkisivät sen sillä, että vaikka on niin kuin kesämökit ja niillä on se oma jäärävi, niin ei ne silti ekologisia pesuaineita käytä. Tai siis sillä, että ei niin kuin ne ole tottunut siitä. Niin, mutta ehkä pikkuhiljaa niin kuin ne huomaisivat, että siitä on jotain hyötyä ja se, että niin kuin ihmiset tajusivat sen, että ei tavarat ja ruoka vaan tulee jostain ja taas jätteet vaan menee johonkin, että ne kaikki on niin kuin pois silmistä. Kyllä mä uskon siihen, että silloin kun se niin kuin nähdään se, että mitä ne omat toimenpiteet vaikuttaa eri asioihin, niin kiinnostus myös tehdä toisin, niin on olemassa. Ehkä sellainen maaseudulla paremmin. Kun on toivottavasti suora 24 keskustelua kaikkea ihmisellä on näin kaunistunut. Miten oliko teillä joku aikataulu, kun me vaan tultiin tähän ja ajattelin? Ei tässä nyt. Joo. Olisiko teillä ollut joku esitys? No, aluksi teidän esittää. Niin siis kun mä en tiedä mikä teillä on aihe. Maanviljelys. Niin, mutta mä ajattelin, että jos se on se aihe, niin sitten me Ei. tämmöinen tilaesittely. Joo, se tultiin vaan niin, katsomaan. me ollaan väärässä paikassa. Niin, mutta ei siellä ole mitään nähtävää taustalla. Siis me ollaan vaan niin kuin syventävät luomukurssilta, mikä on niin kuin... Tämä on meidän itse Niin. säätönä juttu. Se on hienoa, että teillä on aktiivisuutta. Niin. Ei ainakaan voi sanoa, ettei sitten ihmiset välitä asioista, että itse saatte näin ison porukan ja säädettyä. Mutta kyllä tämäkin osuuskauppahommakin. Niin. Nyt kyllä ei me tietysti tästä tällainen. Okei. Kyllä tämä nyt kyllä kiinnostaa. Okei, no koetaan. Mä voin kyllä Joo.
No sähän siellä jo höpötät sitä juttua, niin että se on sitten parempi, että menette sinne tutustua siihen myymälään, niin me voidaan kyllä samaa siinä käydä niitä asioita. Meillä ei ole mitään. Jukka pääsi siihen pointtiin. Ihan hyvin. Sitä niin keitetään lisää. Onko teillä täällä mustekkaa kuitenkin? Meillä ei ole mustikkaa. Toi tulee